No niin, katsojat, tervetuloa vuoteen 2026. Apassi, morjensta vaan. Yes. Ja tässä videolla sitten käydään läpi näitä tulevia elokuvia ja semmosia, mitä meitä kiinnostaa ja mitä me ehkä mennään katsoo. Pistä siihen kommenttia tähän videon alle, että jos tulee semmosia, mistä sä välttämättä haluat, että me mennään katsoa, niin ei ole mikään lupaus, mutta kyllä me otetaan vakavasti harkinnan alle sitten kyllä tämmöiset ehdotukset, joo. Joo, mä toimin kirjurina täällä, että laitetaan niin ylös sitten listaa, hyvä. Mitä mennään katsomaan. Mulla on Filkino tässä ekana auki, niin katsotaan tästä. Tää oli tää Kalevala Kullervon tarina, mistä halusin tässä vähän aikaa jutella, koska tää on varmaan ensimmäinen tämmönen suomalainen fantasia-epookki sitten, että jos oikein ymmärsin, niin tästähän on tarkoitus olla sitten tulossa 3 elokuvaa. Että tämä ensimmäinen Kalevala on vasta tämä Kullervon tarina. Pituus 2 tuntia ja 23 minuuttia. Antti J. Jokinen on ohjaajana tässä. Odotatko tätä? No, onhan tästä koko ajan. Mun mielestä viimeiset 20 vuottahan tästä on puheessa ollut, että tämmöistä meinataan tehdä. Ja jossain kohtaa Harlinin nimeäkin väläyteltiin ja Antti J. Jokinen sitten valikoitui. Eikö Jari Halonen ole tästä jonkunnäköisen oman äänelmän? Niin, siis eikö se ollut jo joku Kalevala? Joo. Mutta, en ole nähnyt. Mutta siis nyt ilmeisesti vähän isommin yritetään niin tuoda sitten tätä tarinaa esille. Halosen jutut tiedetään kyllä, että tosiaan Antti J. Jokinen, niin mitä odotuksia, niin vaikea sanoa. Kuitenkin niin kuin, ne leffat, mitä se nyt on tehnyt, nämä kätilöt ja nämä ei ole kiinnostanut mua vittuukaan. Että. Joo, mä en ole varmaan nähnyt yhtäkään sen leffa. Mutta mä täytyy sanoa tässä trailerissa, että tämä näyttää vähän niin kuin jossain määrin vähän amatöörimäinen. Joo, mä katson. Niin, että siis nämä vaikuttaa siltä, että ne on mennyt takapihalle kuvaan niin miekkailuita. Jätkä löi oikeesti. Mutta toivottavasti sitten leffa on ehkä vähän paremman näköinen. Sitä me ei tiedä, mutta lisätäänkö me siihen listaan? No kyllähän me sinne mennään. Joo. Kuitenkin sitten, tiedätkö sä, niin, sitten kuitenkin vitu hyvä. Mä oon ihan varma, että siellä varmaan joku katsomassakin, siellä katsojista joku pistää, että niinku, menkää nyt kattoo se. No onhan se nyt näin kyllä, että niinku tommoset niinku tapauselokuva. On se joo. Sitten mulla on tämmönen Polygon.com tämmönen New Movies 2026 calendar-lista, missä löytyy kätevästi näitä tulevia niin kuin, tulossa olevia tämmöisiä nimekkäitä elokuvia. Ensimmäinen tässä listalla on semmonen kuin 28 vuotta myöhemmin Luu-temppeli, joka Suomeen saapuu tammikuussa sitten tämä. Oliko se 30 päivää? Joo, 30, eli tulee pari viikkoa myöhemmin, mitä tässä on tää januari 16 ilmoitettu. Eli me katsottiin ensimmäinen silloin kesällä ja kyllä muistaakseni me tykättiin ihan. Kaikki tykättiin, joo. Kaikki 3. Äiti ei tykännyt. Eikö oli äiti ei muka tykännyt? Siis se Weaponsista ei tykännyt. Ei kun niin joo, oliko se, kyllä se siitä taisi tykätä. Mutta Mats ei tykännyt tästä. Okei, no mitä sitten? Mitä sitten? Antaa olla. Mutta joo, tavallaan ihan mielenkiinnolla odottelee, että minkälainen tämä seuraava. Kyllä me nyt toimeen, se on ihan selvää. Se, että niinku se jättää se, niinku se edellinen osa sen vähän niinku kummallisesti, vetää niinku komedian suuntaan, kun se näkyy vähän sellaista tyyliä, miten se on tulossa. Että vähän kellopeliappelsinin maailmassa. Katsotaan mitä tulee. Joo, ja ihan mielenkiinnosta. Joo. Kyllä. Mun mielestä siis se avasi hienosti sitä, ja mä tykkäsin siitä, että mihin suuntaan ne zombiet oli mennyt, on olemassa semmoisia alafoja, vitun isoja semmoisia zomppareita. Saa nähdä mikä tässä. Sitten on tämmönen joku All You Need Is Kill, tää on joku japanilainen manga-elokuva, anime-elokuva, ei me varmaan tämmöisiä mennä katsomaan, ei tää välttämättä edes Suomeen tullut, että mennään ohi tosta. Ja sitten on tämmönen kuin Send Help. Elikkä tämmönen, joku tämmönen meininki. Mä oon nähnyt trailerin tästä. Että niin kun, siellä on ilmeisesti sitten jotain. Siis tää niinku saamassa potkut tommonen liikka ja sit ne haakse rikkoutuu sen pomon kanssa ja sitten tiiäksä kun se haluaa tyylin tappaa ja tehdä kaikkea pahaa sille pomolle, joka antoi sille potkut, niin antoi potkut sille, niin sitten ne on niinku haakse rikkoutunut autiolle saarelle ja siellä alkaa semmonen eräänlainen niinku ei oikein tiedä, että meinaako se tappaa sen pomon vai vähän niinku, ainakin mulle jäi semmonen kuva tästä. Okei, no en tiedä. Mutta mä en tiedä, no joo. Sanotaan, mennään ohi. En mä tiedä, en mä oikeastaan tiedä. Joo. Sano sä. No Sam Raimin directorit. Ai se on Sam Raimin ohjelma, no sitten me pistetään. Comedy Tinglet Horror.
Okei. Send help. Laitetaan nyt ihan piruttaa. No kuitenkin Raimi tekee niin saatanan harvoin. Joo. Ja Raimi on aina kiinnostunut. Okei, selvä. Scream 7. Meillä oli puhetta, että tulisi Scream-putki, joka sitten huipentuisi tuohon 7. Eli ollaan luvattu jo tehdä silloin, että mennään katsomaan Scream 7 ja sitä ennen pistetään kaikki Screamit sitten, kun tää on varmaan päätös, mitä me tullaan katuun, mutta kyllä se tulee sitten ole. Ja tämähän tulee tosiaan helmikuun lopussa sitten Suomeen. Sitten on tämmönen joku Project Hail Mary, eli mitäs tää on sitten? Ryan Goslingin elokuva on astronautti, joka herää avaruudessa ja on muisti mennyt sitten. Okei. Eli tämä Martian, tämä Martian, eli se perustuu niinku kirjaan kanssa. Ja sen on kirjoittanut Andy Weir. Onko se niinku, tääkin sit perustuu ilmeisesti hänen johonkin juttuihinsa? Että... Ilmeisesti. No ainakin ihan miedosti kiinnostaa, mutta ehkä täytyy odottaa vähän, että mitä tästä sanotaan. Tästä ei ole vielä no mä nyt laitan nimen varmuuden vuoksi. Varmuuden vuoksi ylös siihen sitten. Sitten tässä oli tämmönen kuin Ready or Not, Here I Come. Tää oli mulla ihan tuntematon, että tää on joku kauhukomedia, eli tässä on joku porukka, joka jahtaa toisiaan. Niinku, tiedätkö, että... Laita hiljemmaksi. Joo. En mä tiedä. Tässä on joku tämmönen perhe ja ne... Siellä on Frodo, Hobbitti on siinä. Ei kun Ella ja Woody. Niin ja David Cronenberg näyttelee tässä. Niin joo, se on kans mainittava tässä. Miten mä tiedän niinku... Vai onko tää taas tätä satana perus-slasher-huttua, mitä nyt tuntuu tulevan kanssa? Mutta tää tekee taas uutta tulemista, vähän tommonen kauhukomedia. Niin, katsotaan. Tässä oli kuitenkin näyttää olevan ihan goreekin, koska äijä räjähti palasiksi. No joo, kyllä se muista voisi ihan hyvin kirjata siihen, että Ready or Not 2. Mutta missä on Ready or... Kyllä me se ykkönen kaivetaan ennen sitä esiin. Mutta niinku, eikö se ollut se biisi se? Ready or not, here I come, you can hide, gonna find you. Sitten Super Mario Galaxy Movie, ehdottomasti ei mulle ainakin. Kyllä mä sinne näin sen, no mulla on pieniä lapsia, totta kai se eka on tullut niinku nähtyä, mutta ei mua niinku... Joo. Jos mä tämän korkeintaan menen, niin mä menen sitten Lemmin kanssa katsomaan sitä niinku teattereihin. No niin, kyllä me ainakin jätetään tää pistä kommentti siihen, jos toista mieltä. The Mummy, eli tää on Evil Dead Risein ohjaajan Blumhousen Muumio-elokuva. Eikö näitä se susielokuva? Joo, mä tykkäsin. Mutta ja sitten se Invisible Man oli hyvä mun mielestä kanssa. Että mun mielestä ne Blumhousen niinku... Sillä on semmoinen eräänlainen omanlainen, vähän semmoinen jopa minimalistinen ote näihin elokuviin. Ja mun mielestä se on ihan freesiä nähdä silleen. Kivahan tää nyt on kans. Ehkä odotetaan vähän, mitä siinä sanotaan. Mä en nyt laita tätä tähän näin. Sitten tulee Mortal Kombat 2, eli just kun sä sitä puhuit näistä videopelielokuvista, niin tämähän oli tätä lykättiin mun mielestä puoli vuotta. Että se tuli vasta nytten tähän, mutta nyt sieltä tulee Karl Urban ja porukat on sitten mättämässä turpa. Eiköhän me tehdä se, että katsotaan kaikki Mortal Kombat elokuvat ja se TV-sarja ja sitten Mortal Kombat 2. Mä en ole nähnyt sitä Mortal Kombat remake-elokuvaa koskaan. Se on ihan hyvä. Se parempi se on kuin se alkuperäinen. Ja mitä mä nyt oon kuullut, niin ne on parhaillaan kuvaamassa jo 3. Eli ne luottaa siihen, että toi tulee menestymään. Mutta eiköhän se tulee toukokuussa sitten. En tiedä Suomessa sitten. Ei vittu. Sitten Mandalorian ja Grogu. Eikö toi Star Wars franchise ole jo niin läpinussittu tuote, että kaivetaanko me kokonaista elokuvaa sen ympärillä? No siis... Mä tykkäsin tuosta Mandalorian sitä ensimmäisestä seasonista, mutta mä en ole nähnyt muita seasonia, koska ei mua niin paljon kiinnostanut. Mutta siis se traileri näyttää nyt ihan just hevon paskalta. Just tämmönen niinku CG, kaikki tehty CG, ne monsterit siellä. Ja se tuli vielä niinku semmoinen oikein ylpeänä siinä, kun käytiin siellä Avatarissa, niin siellä kutsuvieressä. Se oikein tuli selittää, että meillä on kuulkaas teille semmoista niinku special herkku tässä ennen. Oltiin, jaha, mitäs nyt sitten siinä. Niin, no sieltä alkoi sitten Mandalorian ja Grogu-traileri. Me oltiin, Aatto varsinkin, se on suurit Star Wars-fanit. Voi vittu.
Joo. Voi kuvitella. Joo. Mutta sanotaan nyt näin, että jos nyt siellä joku katsomassa ehdottomasti vaatii, niin kyllä mä voin ottaa yhden tästä tiimille sitten, mutta en odota varsinaisesti itse kyllä tätä niin kuin yhtään. Onhan tää nyt vittu. Kuka tätä tarvii? Ei. Koska ollaan Disney täynnä. Niitä on niinku niitä sarjojakin alkaa olemaan niin paljon, että mä en pysy enää kärryillä. Niin, en mäkään. Miten vitussa te kuvittelet, että mä pysyn jonkun leffasarjojen kärryillä? Ja siis tässä vielä tätä on Mandalorian ja Grogu, niin tarkoittaako se sitä, että mun pitäisi katsoa niinku se kaikki koko... Mandalorian. Niin, että eikö niitäkin ole varmaan 4 seasonia? En ole tekemässä. Niin. Sitten niin kuin samoihin aikoihin tapahtuvia muita hahmoja niin kuin varmaan tullaan lykkimään myöskin tähän näin. Ja ne pitää nähdä ne omat sarjat sinne pohjille. Kyllä sillä tehdä. Mutta mennään seuraavaan sitten. He-Manin voimaa, tahdon mä käyttää ja persettä näyttää. Sieltä tulee eli uusi Masters of the Universe. Kyllä mä tän laitan siihen. Mutta onko tää niinku, minkä studion tää oli? Mikä ihme trailer tässä? No. Tässä ei ole mitään muuta, tää on joku teaser trailer. Siis minkä studion toi nyt, mitä tuossa luki? Ei tuossa lue studio. Mutta ohjaajana on semmonen kuin Travis Knight sitten joo. Ja Idris Elba ja Jared Leto näyttäisi olevan tässä. Mutta en tiedä kuka näyttelee tässä He-Mania. $200 miljoonan budjetti kyllä. Joo, se oli siinä ylhäällä sitten, mutta joo, ei ole mitään tietoa sitten. Mutta tää kiinnostaa. Tää on semmonen, mikä tää Spielbergin Disclosure Day on ehdottomasti semmonen, mikä voin sanoa kyllä, että tää voi olla kyllä hyvä filmi. Niin kuin. Spielberg siis palaa UFO-hommien pariin, eli on tehnyt E.T. ja sitten War of the Worldsin ja 3. asteen yhteyden. Niin. Ja siis tämähän lupaa tää traileri vähän siis tämmöistä kauhumeininkiä sitten, että vähän tämmöistä Science-tyylistä. Tiesitkö sitä, Abassi, että Spielberg hän suunnitteli tosi pitkälle semmoista elokuvaa kuin Dark Skies heti E.T. jälkeen, mikä olisi ollut kauhuversio tosta E.T.stä. Okay. Mutta sitten se alkoi tekemään jotain, olisiko se ollut se Tuomion temppeliä, alkoi tekemään sitten, niin se jäi se idea. Mutta olisikohan tää vähän sen tyylinen sitten, missä toi... Mä rakastan tätä traileria sen takia, mulla ei harmainta aavistusta, niin. Mitä vittua tässä tapahtuu. Tässä ei paljasteta käytännössä mitään. Joo. Tää mennään katsomaan. Todellakin. Ihan koska se War of the World, se oli oikeasti hyvä. Mä tykkäsin ihan siitä. Mä tykkään siitä. Se on semmoinen leffa, mikä jopa paranee koko ajan. Joo. Ja Cruise on hyvä. Ja siis ne erikoistehosteet on vittu, ne on paljon parempia mitä tänään tehdään, tänä päivänä tehdään. Niin. Jumalauta, leffa on satana mitä enemmän kuin 20 vuotta vanha, niin miten se voi olla, että se efekti näyttää paremmalta? Joo, se on muuten hienosti kyllä. Ne. Ja samaan, tiedätkö joku semmoiset niinku Fifth Elementin, ne efektit kestää edelleen vittu tämän päivän aikaa. Ihan vittu. Sitten hei 13 tässä listalla on Scary Movie 6. Mitäs jos me mennään Screamit katsomaan, pitäisikö meidän Scary Movie? Koska se on kesäkuussa vasta. Kyllä me kerätään varmaan ottaa joku komediakuukausi siihen väliin. Raulihan sanoi, että oli kuulemma nämä tekijät oli sanonut, että me ei sitten mistään vokejutusta välitetä vittuakaan. Me aletaan palaa kunnolla sitten. No kyllä me sitten katsotaan. Joo, mutta sitä ennen pitää katsoa kaikki Scary Movie. Vittu niitä on paljon. 5 Scary Movieita kyllä. Sitten listalla 14, tässä on tämmönen kuin Toy Story 5. No varmaan voitte... Hän ei oo mikään Toy Story-fani. Joo, ei. Hän ei oo mikään. Hän on sitä mieltä, että se on niinku liian lapsellinen. Okei. Mä voin kanssa sanoa, että hän ei ole. Hän ei ole. Mä voin sille suoraan katsoa sanoja apasi. Mä en ikinä nähnyt yhtäkään Toy Story-elokuvaa. Okei. Jotkut on oikeasti, mä oon kuullut, että niinku Toy Story 3 olisi kuulemma ihan oikeasti hyvä. Joo. Mutta me jätetään animaatiot muille sitten kyllä vaikka Japille tai Raulille siitä, kun ne tykkää tämän tyylisistä elokuvista. Tiesitkö sitä muuten, että Scary Movie on Raulin mielestä tosi hyvä elokuva? Joo, mä kuulen. No niin. Sitten Supergirl 15 tulee kesäkuussa, 26. päivä. Ehdottomasti ei mun puolesta. Ei kiinnosta, ei niin kuin yhtään kiinnosta. Onko se Gunnin ohjaama? Kun se Gunn hän ohjaa. Tuohon. Mutta kerkeekohan tää Director Craig Gillespie. Joo, ei. Ei sano mitään. Niin mitä? Että tuleekohan tää nyt sitten Netflixin vai HBO, kumpi sen nyt ostaa sitten ton Warnerin pois? Ei ole tietoa vielä, onko lyöty, siis kaupat on periaatteessa tehty, mutta niin kun on,
mihin se menee sitten, valittaako siitä joku, ei tiedä vielä tähän. Tämä on muuten erikoista. Netflixin tulevissa elokuvissa on kaikki James Bondit. Eikö ne ole vittu Primein? Onko Prime ostanut Bondin niin oikein? Ai ne on sitten lisensoinut sen sitten. Niin kuin, että niin vittu te saatte ostaa. Mutta oliko se niin, että toi... No en mä osaa, noin vittu niin sekavia juttuja kyllä joo. Mutta hei, sitten tulee kova jytky, tulee Christopher Nolanilta The Odyssey. Heinäkuun 17. Joo, siinähän on, tää traileri on aika jykevää tavaraa kyllä. Että niin on. Tää on kuulemma siis fantasia-elokuva. Joo, elikkä eikö se ole joku kreikkalaisen mytologian juttu? Joo, se on vähän niin kuin, siis se on sama kuin meillä on Kalevala. Joo, niin. Mutta tää on varmasti semmoinen leffa, mikä tulee katsottua jo ihan, niin kuin, tiedätkö, ihan jo väkipakosta sitten, että se on eeppistä meininkiä näyttäisi olevan. Matt Damon. Matt Damon siinä, joo. Mutta ei nyt viitti koko traileria, kaikki pystyy katsomaan sieltä itse sitten YouTubesta nämä trailerit. Tää nyt ei traileria edes tarvitse katsoa, tää on myyty meille jo tää kyllä, tää Odyssey. Ja ihan mielenkiinnolla odotan kyllä, kun Nolan on kuuluisa siitä, että se tekee aika isoja elokuvia. Ja en tiedä mikä tää aihe, voisiko enää isompaa aihetta olla. Joo, no niin ja sitten noi eeppiset tappelut, sotaelokuvat on vähän niin kuin pientä kuolemaa tehnyt, että katsotaan millä tavalla Nolan tuo sen takaisin sitten valtavirtaan. Näin tehdään. Sitten siirrytään heinäkuussa, katsoppa siitä, tulee uusi Evil Dead. Evil Dead Burn sitten. Sanoiko sulla ohjaaja Sebastian Vanecek mitään? Ei mitään, kyllä joo, mutta on näköjään Sam Raimin käsin poimiva ohjaaja sitten. Ja täytyy sanoa, että mä en ole nähnyt sitä Evil Dead Risea. En minäkään. Kai meidän pitää katsoa se sitten. Kai me katsotaan kaikki Evil Deadin pohjat sinne. Ja sitten se Ash vastaan Evil Dead-sarja vielä. Joo, niitäkin on, niitä on 2 tuotantokautta. Että loppujen lopuksi niitä ei edes ole kuin joku... Montako siinä oli? Oliko siinä 10 vai 12-13 jaksoa per kausi? Niin. Onko sä nähnyt sen? Ekan kauden mä oon nähnyt. Eikö mä oon kattonut kaikki kaudet siitä? Kyllä mä tykkäsin. Kyllä se oli mun mielestä ihan tasaisesti niin kuin hyvä. Se oli semmoista, eikö se ollut Evil Dead 2 henkeä? Vähän niin kuin joo. Että ihan ok, mutta tosiaan täytyy odotella tätä elokuvaa. Ja siis eihän me tiedä, että tuleeko tämä edes Suomessa. Niin, no siinä on kato, aikamoiset vipat siinä, että jostain ei epäonnistu, niin se on ihan selvää, että se ei tule tänne Suomeen. Niin kävi muuten Smashing Machine. Niin just. Vaikka siis elokuva oli loistava ja kaikki näyttely, kaikki ja se hehkutus silleen, että se oli oikeasti sen arvosta, mutta sitten lippuluukuilla niin todella paha floppi. Ja ei tullut, piti tulla helmikuussa ensiltaan, mutta ei tullut. Joo, no mutta Spider-Man Brand New Day, eli uusi live action Spider-Man elokuva. Joo. Kyllä mä voin sanoa, että se jää multa välistä. Joo, niin jää. Mä en tiedä monesko Spider-Man elokuva on. En mäkään. Siis mä oon nähnyt yhden vitun Spider-Manin, se oli se Sam Raimin, ja se oli mun mielestä ihan vitun paska. Siis se missä se lentää, se satana vihreä paska. Niin siis eka, niin. Green Goblin. Green Goblin, joo. Siis that's it, mä en oo muuta nähnyt, mutta eiköhän joku muu sitten hoida tän, vaikka Rauli tai Jape. Mä luulen, että tää ei kaipaa meitä sinne elokuvateattereihin, että saa taloudellista hyötyä. Mä luulen, että tästä tulee olemaan yksi kesän isommista elokuvista. Saattaa hyvin olla kyllä, että niin kun, mä veikkaan, että jos no okei, voidaan sanoa tuohon loppuun, mutta niin kun, joko tää tai sitten Odyssey tulee olemaan vuoden kovin. No sieltä tulee se Avengers, niin, Doomsday. Sitten joku Dog Stars, Ridley Scottin uusin elokuva, post-apokalyptinen epookki. Se Covid movie. Aftermath of Not Covid movie. Joo, Dog Stars. Jos Brolin, Guy Pearce. Hei, pistää ylös. Ridley Scott ja viruksen jälkeinen maailma, niin pistää ylös ilman muuta. Dog Stars, muistakaa se nimi. Sitten Coyote vastaan Acme. Tää näyttää tulevan joku tämmönen live action piirretty. Joo, Trick Tracy hengessä. Joo. No, ehdottomasti ei. Tai mikä se oli se, missä oli tää Bob Hoskins. Robert, siis toi Zemeckis, toi Roger Rabbit. Joo. Sen hengessä näyttää olevan. Ja sitten, eikö se ole, onko sä nähnyt ikinä sitä siis te vittu Space Jam? Se Michael Jordan elokuva. On, ja sitähän on kakkososa, missä on LeBron James. Joo, en ole nähnyt. Kumpikin ihan vitun perseestä. Tää näyttää vähän sen tyyliseltä, joten se menee ohi meiltä.
Sitten Last Airbenderi, onko tämä nyt se toinen elokuva? Legend of Aang sitten. Syksyllä on ilmoitettu tämmönen tuleva. Onko sä nähnyt samanlainen niin, samanlainen. En ole nähnyt. Perustuuko se niinku kumpikin niinku siis tähän vitun piirtoanimeen? Niin, se on joku semmonen anime on toi. Joku Avatar, Last Airbender juttu. Joo, ei, I don't care. Joo. Ohi. Sitten Gayface vai Clayface? Ei, tää kiinnostaa. Joo, kiinnostaa nähdä, mutta mä luulen, että me emme sitä yhdessä varmaan mennä. Joo, mutta siis tää on James Gunnin joku uusi spin-offi tästä DC-universesta. Joo, ei kiinnosta lähteä. 11. syyskuuta tulee sitten parahultaisiksi sitten. Ja Resident Evilkin näköjään saa uuden version sitten, eli syyskuun 18. päivä. Sähän oot ne aikaisemmat kattonut pohjiksi, niin kyllähän me mennään sitten katsomaan. Joo, Resident Evil. Tää on ohjannut toi Jack Cracker, eli eikö se nyt ollut se Weaponsin ohjaaja? Joo. Jack Cracker. On jopas se tekee vauhdilla sitten. Niin. Ja se on remake sitten, että Se oli kyllä. Ja sitten puhutaan taas peleistä. Jälleen kerran, onko tämä nyt 3. peli? Ei kun 4. pelielokuva tälläkin listalla jo. Eli Street Fighter saa uuden version sitten, että kyllä. Oliko sä siellä Cinemadromessa, kun oli Street Fighter? No, oon mä sen nähnyt monta kertaa, ja mä tarvitsen Cinemadromea. Joo, mutta se oli uskomattoman typerä elokuva, tämä Van Damme-elokuva. Ja tykkäsin kyllä ihan, siis se on niin sekopäinen elokuva. Mutta kenties tämä uusi on sitten joku ehkä vähän vakavammin otettava elokuva sitten. Joo. No, kai se on pakko mennä jo ihan. No pitäisikö katsoa sen pohjille se vanha sitten myös? Kyllä se voisi katsoa, se on hyvä. Joku Remain sitten, M. Night Shyamalanin uusin filmi sitten, joo. Jep, romanttinen thrilleri, joka perustuu hänen kirjoittamaansa tarinaan ja missä on Jake Gyllenhaal. Ja kuulostaa oudolta kyllä, mä en tiedä. Okei, en mä tiedä. Vittu, se on niin epätasainen ohjaaja tänä päivänä, että vaikka se niinku, siis tää oli niin paska se Trap. Se, missä oli se sarjamurhaaja, jäi sinne keikalle jumiin. En ole nähnyt, mä voin kuvitella. Ja se Knock at the Cabin ei ollut mikään ihmeellinen myöskään. Ja Oldie oli ihan vitun naurettava se loppu. Mutta sitten taas sitä ennen se kaveri niin teki Visitin ja Splitin, jotka oli kumpikin ihan helvetin hyviä. No se Split tuli katsottuakin munkin jopa. Ja kyllä se, siis se oli ihan ok. Kyllä sen katto näin. Mutta niin, en tiedä, tää voidaan ohittaa mun puolesta. Munkin mielestä. Joo. Sitten on nälkäpelit, Sunrise of the Reaping siis, joo. Onko sä nähnyt ikinä yhtäkään ensimmäiset 3 on nähnyt. Montako niitä nyt on? Sitten vittu 15. Sen jälkeen on tullut vielä 4. mun mielestä. Ja siinä ei ole enää Jennifer Lawrence. Joo, en ole nähnyt yhtäkään, eikä mä ole ajatellut aloittaa nytkään kyllä. Faktahan se on, että toihan on köyhän miehen Battle Royale. Niin ja siis nuorten Battle Royale. Ja kirjoihin perustuu, mutta mä luulen, että koska ne kirjat on kirjoitettu, en tiedä. Mutta, ei ole mitään tiedä. Mutta ihan sama. Ne jää väliin multa. Sama. Sitten vielä nimetön Jumanji 3. osa sitten, joo. Ei kun 4. Treaguel. No mä en tiedä mitä onko se niinku, siis se on ilmeisesti, kato kun se on 3, mikä on tuotu niinku, tehty niinku tänä päivänä niin 3. Niin. Joo, okei. Eli 3. jatko-osa niin sanotusti. Se ekahan oli se, missä oli Robin Williams. Joo, mutta ei tiedä, tässä lukee, että ei vielä tiedetä nimeä, mutta on suunniteltu, että tulee myöhään 2026. Dwayne Johnson! Kevin Hart ja Jack Black ja Karen Gillian ovat jälleen kerran mukana sitten Jumanji-pelissä kyllä. Joo, ei, vielä kerran ei. Rangers! Sittenhän tästä nyt, en tiedä mitä mä tästä sanoisin, mutta 28 Avengers Doomsday, mikä on suunniteltu joulukuussa tulevaan sitten, että elikkä epätoivoisesti nämä Disney yrittää niin kuin uudestaan bootata tätä koko. Se on ollut se pari viime vuotta on ollut Marvelitten kohdalla todellinen mahanlasku. Että näin mä oon ymmärtänyt, että tämä Phase
2 sitten, mikä oli se vitu suosittu, ja sitten tää Phase 3 tai Phase 4, mikä ne yritti niinku tuoda sitä uutta, että tuli se Marvels ja nää, että ne on kaikki oli hirveitä floppeja. Mutta nyt tää varmaan niinku tarkoittaa sitten, että ne on sitten seuraavaan Phaseen siirtyvää, vielä kerran, tiedätkö, niin kun, samat joku suositut Avengers-äijät tulee lauteille siinä ja ei mun tarvitse tätä katsoa. Joo, kyllä mäkin onnistun noista niinku välttämään nämä elokuvat täysin. Ei mua haittaa, että se siellä pyörii. Luultavasti tää on varmaan vuoden suosituimpia elokuvia kyllä. Väitän kanssa samaa. Ja kun tää on ihan samaan ajankohtaan, kun meillä oli tänä vuonna, tai viime vuoden lopussa oli tää Avatar, niin tää on ihan samaan ajankohtaan, eli joulupyhät ja tää tulee olemaan niinku suurta kassaa. Menekkiä sitten, että varmaan tulee olemaan. Sitten tulee Dyynistä osa 3. Mä jo luulin, että se Dyyni loppui siihen 2, mutta näköjään tulee sitten 3. seikkailu sitten vielä. Ja mä en ole 2 edes nähnyt. Joo. Kyllä se oli sillä että se oli niin ihan hienon näköinen ja oli kiva nähdä, tiedätkö, että elokuva kun loppuu, tiedätkö? Eikä niin jäisi cliffhangeri. Okay. Mutta niin kuin, ei ne ole todellakaan nähnyt uudestaan, eikä ole mitään hinkuja ollut katsoa sitä uudestaan. Ei ole mitään niin kuin hinkuja hankkia hyllyyn kumpaakaan Dyyniä. Niin. Kai tää nyt sitten tarvii mennä kattoon kyllä, kun se tulee, mutta niin kuin en nyt odota mitään kautta. On se sentään kuitenkin Denis Villeneuve sitten on ohjaaja kyllä. Eikö se tuossa lue? Joo, director Denis Villeneuve. Niin, no ei se sanota varsinaisesti siihen, että onko se sen ohjaama. Joo, mutta se jätkä tekee, tiiäksä, niin erilaisia leffoja. Nyt se sitten viimeisemmät leffat ovat kaikki enemmän tai vähemmän skifin liitännäisiä. Että mä pidin siitä, että hän teki koko ajan. Että teki vakavaa drilleria ja sitten yhtäkkiä sitten tehdäänkin skifiä ja tämmöistä. Mä pidin siitä, että hän vaihtelee aiheittain, että se ei pysy siinä tietyssä putkessa, mutta nyt sitten tulee jo 3. skifi-tuotanto ilmeisesti, ei kun 4. skifi-tuotanto jo perään. Joo. Sitten tässä listalla viimeinen on vielä, mikä on ihan itse asiassa aika mielenkiintoinen. Joo, eli Robert Eggers, eli sama äijä, joka ton Nosferatun teki justiin vähän aikaa sitten. Niin. Me laitetaan kyllä tähän. Joo, eli Werewolf, eli tää on sitten vähän niin kuin taas tämmönen vähän niin kuin kauhulegenda tuodaan valkokankaalle. Ja kyllä mä odottaisin, että tää on varmaan samalla lailla, niin kuin, samalla lailla tyylikäs kuin toi Nosferatu, mikä oli sitten vuosi sitten about käytiin kattoon. Joo, ja ilmeisesti ihan sama näyttelijäcasting. Much of the cast. Aaron Taylor Johnson, Lily Rossi Depp ja Willem Dafoe ja Ralph Ineson. Joo, ja on sijoittuva sitten tuohon 1400-luvun Englantiin sitten tuo. Mistä tänään? Toi kyllä kiinnostaa. Kyllä. Ja Eggers, mun mielestä Nosferatu oli hyvä näkemys. Ja niitä harvoja viime vuonna tai harvoja viime vuonna oli mun mielestä laadullisesti ihan ok, mutta taloudellisesti, eikö sekin taloudellisesti menestynyt kuitenkin hienosti? Kyllä mä oon ymmärtänyt, että se oli ihan ok. Eiköhän se nyt varmaan mikään älyttömän kallis filmi ole. Mutta hieno leffahan se oli. No. Hyvä, siinä oli tää lista ja varmaan sieltä jotain puuttuu ja varmaan just näitä kotimaisia meillä on ollut tietoa kuin tuosta Kalevalasta sitten, että kerro sinne, jos tulee jotain kotimaisia, mitä haluat mennä katsoa ja mikä sun lista on, niin kerro sinne. Me käydään nyt tää lista läpi. Eli siis 16 nimeä me nyt tähän saatiin, eli Kalevala, 28 Years Later 2, Send Help, Scream 7, Project Hail Mary, Ready or Not 2, Mortal Kombat 2, Masters of the Universe, Disclosure Days, Scary Movie 6, The Odyssey, Evil Dead Burn, Dogstars, Resident Evil, Street Fighter ja Werewolf. Ne on niinku takuvarmoita, mitä me mennään katsomaan. Joo. Jos mä tuosta omat ennakkosuosikit valitsen, niin mä veikkaan, että siis vuoden parhaimpia tulee olemaan mun mielestä ehkä jopa tää Werewolf ja sitten toi Odyssey ja paras tulee olemaan, ainakin toivon, että tulee olemaan paras, Disclosure Day. Mä Disclosure Day, se on se, mitä mä niinku ensi vuodelta eniten, tai tältä vuodelta eniten, sitten Odyssey. Ja tää Dogstars.
mikä on siis toi post-apocalypse Ridley Se voi Scott. mielenkiintoista, joo. Se voisi olla vähän erilaisempi. Ja sitten mä ihan mielenkiintoista, mitä mä oon nähnyt pientä kuvamateriaalia, niin Street Fighter. Joo, tulee siis paljon videopeliä, elokuvia ja kaikkea tällä. Mutta tässä oli meidän valinnat. Kerro oman valinnat ja kiitos, että katsoit ja pistä kommenttia ja paina tykkää ja tilaa kanava. Me palataan sitten oikeasti, kun mennään elokuviin. Joo, ja hyvää alkanutta vuotta. Yeah.